Mikko Koivisto, finaalisarja avattu ja Salon Vilppaille kotivoitto tänään. Minkä sun fiilikset, miten ottelun näit itse tänään? Hyvä fiilis tietenkin. Voitolla tää sarja käyntiin, niin hyvä fiilis. Muuten niin mun mielestä peli oli aika lailla sellaista ehkä mitä odotettiin. Tiukkaa aika tarkasti, tai silleen tiedettiin varmasti mitä vähän toinen yrittää, ja sit pyrittiin ottaa niitä pois ja vaikeuttaa toisen hyökkäyspeliä. Että me toteutettiin ihan ok asioita, joitain tosi hyviä. Välillä tuli vieläkin pari sellaista pikkujaksoa, että pallo vähän seisoi ja oltiin ehkä vähän pihalla sit meidän omasta hyökkäyksestä, mutta muuten niin rullasi ihan ok. Ja tänään tuntuu olevan heittäjien päivä, ainakin heittäjien päivä kaaren takaa. No joo, meillä muutama tuppos aika hyvin ja vastustajalla myös. Ja varmasti kyllä molemmat tulee katsoa näitä juttuja videolta ja pyrkii siihen, että ei ehkä ihan niin vapaita, tai ei välttämättä edes vapaita, mutta sellaisia heittoja, mitä vastusta hakee, niin ei anneta niille sit niin helposti. Et luulen, että ainakin pyritään tekemään tähän muutos ensi peliin. Nyt 2 päivää treenejä ja sen jälkeen Karhuluolaan Kauhajoelle pelaamaan. Minkälaista peliä odotat siellä? No jos täällä oli tiukkaa fyysistä, niin kyllä mä luulen, että siellä tulee vielä enemmän. Ne on ollut tosi kovia kotikentällään pidemmän aikaa aina. Siellä saa tosi hyvää tukea niiden faneilta. Tulee varmasti vielä vähän energisemmin, vähän fyysisemmin, niin meidän vaan pitää olla valmiina vastaa siihen. Ja pitää se meidän oma juttu siinä mukana, että me tullaan myös ihan samalla lailla siihen peliin. Ei siinä.